Siinä se olisi koulu. Älkää välittäkö tuosta rautatiestä, se on vähän... Tää on mun kaupungista. Kato, siinä on possu. Possa. Mä siis tein tän jotenkin todella monimutkaisesti tän video. Tässä meni paljon aikaa tehdä. Siellä on, jos näette, niin tuolla on ratikka ylhäällä. Siinä on ovi, siinä on koulu, siinä on siis... Siellä on nuokkari. Siinä on nuokkari, joka on vähän huonompi kuin mitä muistin. Siinä on opinportaat. Opinportaat. Siitä ylös. Ei kun mennä kässäluokkiin. Kertokaa muuten WhatsAppissa, mitä mieltä olette tässä. Tässä meni pitkään. Ja videon julkaisemisessa, jos tästä vielä pitempään. Kertokaa siis WhatsAppissa, mitä mieltä olette. Arvostaisin sitä. Siinä oli kahvikone, siinä on kioski. Siinä on ruokasali, eli mikä se oli? Juhlasali tai jotain. Juhlapaikka. Taverna. Siinä on musiikiluokka, mun lempiluokka koko koulusta. Paitsi ehkä TNT-luokka. Musiikin luokka. Tuosta ylhäällä olevasta. Älkää välittäkö sitä tietoa junasta. Sitten mennään ylös. Toivottavasti mun ääni kuuluu. Silleen ottakaa sitä uudestaan. Siinä on liikuntasali. Siellä on paljon kyläläisiä. Siellä on liikuntasali. Liikuntasali. Saloi. Come on. Liikuntasali. Mitkä noi äänet oli? Sitten mennään alas. Ruokala. Tai ruokasali tai juhlasali. Siinä on joku ottamassa ruokaa. Tässä oli vähän modeja käytetty. Tässä on loksut. Kemian luokat. Vasemmalla oli äikän luokat. Siinä on kemian luokka. Onkohan muuten... Olikohan Tanjan luokka? Tanja Pajarisen siis. Tuossa on Empire State Building. Mä oon tehnyt senkin. Sitten tuossa on tulevaisuuskerrostalo. Kylä. Ylhäällä on ratikka. Sitten tässä taitaa olla kaikki. Tuossa on poliisiasemalla tulevaisuuspilvenpiirtäjä. Ja siinäpä se oli. Kertokaa siis mulle, mitä mieltä olitte siitä. Mitä mieltä olitte siis siitä. Niin voin sitten jatkossa parantaa. Ja nyt kun on näyttänyt sen, niin se sitten moro.